koulun pihasta lähdennyt. Ei oo mikään rankka koulumatka Antoniallekaan tiedossa. Tässä muutaman vuoden saa nämäkin uskat kasvaa, niin eikä sitten niin yhtä avonaista ehkä tässä. Kaikilla oma pihansa valmiina. Tässä on ornigoreda. No niin. Noin, tästä me käännytään. Tää onkin jo Lötgatan, missä asutaan. Tuossa edessä on muuten toi punakattoinen vihertävä talo tässä näin, niin se oli se, mitä me ensimmäisenä vähän katteltiin, että oltais muututtu sinne. Meidän mielestä se oli liian lähellä koulua. En tiedä sitten, onko se liian lähellä. Tuossa lähempänäkin on kouluasuntoja. No, tässä nyt käppäillään kotiin koululta. Antonia Dagis on siellä kanssa siinä takana. Et sieltä mä oikeastaan nyt lähdin kävelemään. On tää rauhallisempi ainakin kuin Tasanteen katu. Siinä alkaa tuijat olemaan sen verran kasvaneet, että melkein voisi ensi vuonna laittaa ne leikkuuseen. Ja siinä tuleekin sitten jo meitin kämppä. Tässä on hyvä tää baani. Hyvä suoja. Hidaste. Pistää ihmisiä ajattelemaan. Just kai. No niin. Ja sit mentiin. Perillä oltiin. 3 minuuttia ja 20 sekuntia.